Rupesin tässä talavirenkahia laittaa alle. Ja tuota niin. Joo, kyllä sehän on semi hyvä kumeto ja näin, mutta siinä on kevyttä tuommoista pintakorroosiota näissä. Jotka näkyy, tämä on aika hyvä vanne vielä tuo, mutta näissä eturenkaissa varsinkin, niin näissä ei ole paljon yhtään enää tuota maalia jäljellä, ja sen on oikein tuommoiseksi epätasaiseksi ruosteeksi. Nämä on nämä vanteet, mitkä mä silloin maalasin. Nämä kilikaaset, mutta ihan hyvä, että pysyy nyt silti, vaikka mähän kilikalimaalilla nuo vaan maalasin. Mutta mulla nyt tässä on tuota niin tuninkien tuninki. Mulla on tämmönen tosi komia ruskianvärinen vanne, kuule se on aivan totaalisen luomuväri. Ja sitten mulla olisi tässä tuota niin tämmöstä sangen laihaa tuota tervaa, pellavaa öljyä, präkliiniä ja jotakin vanhaa tärpättiäkin siellä on ja vähän voi olla alustamassaakin tuota niin, kun mä samalla pensselillä on niitä molempia vetänyt ja näin. Mä niitä liuottimia laitoin sinne, kun mulla oli tervapurkkiin kovettunut semmonen kauhia paakku terva ja mä yritin sitä liuotella. Kyllä se hyvä haju tähän on tullut. Kun on niin ohutta, niin tää tuota niin imeytyy samaa mihin tätä vettä on. Laitaanpa tätä tänne. Että minkä näköinen tässä tulee. Mulla oli nämä tässä esillä, kun mä pikku tipaat laitoin tuonne jenkoihin. Se tulee kivaa hajusta, kun tää pyörittelee auki päin. Mä sanon sen puheessa videosta, on melkein kuin lakkaa vetäis. Mitä ohuemmaks sen laittaa, sitä äkeempää se kuivaa. Pultin kanna kaas, niin tulee kiva tumma väri sinne. Joku sanoi, että mä voin pilaa tässä hyvät vanteet, että nää tosiaankin oli jo ennestähän aivan tuo maali siitä mennyt ja ruoste samaa 80 paperilla tämä vaan. No kaikki epätasaisuudet siitä, kun siinä on niitä kauheita ruostepaakkuja. Niin joo, siinä on präkliini ja se ei varmaan ehkä tykkää tuo rengas siitä. Mä yhden renkaan kanssa testasin sitä. Niin. No, tässä se, jos tämä pysyy tässä pinnassa, niin tämähän voi olla ihan oiva tavara, jos tekee semmoisen yhden kesän kesäautoprojektiin, lyö vähän kilikalia tähän päälle, esimerkiksi tänne vanteen takapuolelle. Laittaa sitten vaikka tätä. Tää nyt on tämä mönien kanssa, kun tämä on tämmöstä. No kyllä tätä tervaakin kaupasta saa, tai tätä tervapellavaa, eli valmiina. Valmiina, mutta tämä ihte tehnyt. Mutta se ainakin vaikuttaa siltä, että kun siihen lyö tuota tärpättiin tai präkliiniin tai jotain sekahan, niin se ei sinällähän tunnu huonontavan tämä tavaran laatu. Enemmänkin tuntuu, että se vaan, kun se on luirumpaa, niin se paremmin sitten imeytyy, mihin se tarvii imeytyäkään. Ja nyt mä taas menee toi kumi. Mä tuumasin, että mä oisin laittaa tuonkin väliin sitä, mutta en mä tajan vihkiä sen. Vähän jarrurumu tai jarrulevy reunassa hietaa välissä. Nyt tulee näkyyhän, kun mä hivoin, niin sitten joistakin kohdista tuli puhasta rautaa alta näkyy. Niin mä en tiedä, onko se niin. Se näyttää, kun se olisi maalattu jollakin tummanruskealla värillä. Ruskeat vanteet, ei oo kuule joka pojalle. Oh, tää johtu melkein pitää nää muukki. Se kyllä mä netissä luin, että tämä on semmoista kuulematta, kun tämä antaa kuivata, niin
siihen pystyy vaikka vetää siihen tuon maalin päälle. No niin, menepäs pisara sieltä. Jäi kohta, mikä ei vielä kuivaksi. Taas sen mennä, no painot jättää, niin se saa sinne alle imeytyä rauhassa. En mä tiedä, onko tuonne. On se ainakin erilainen. No, se näkee sitä, kun se kuivaa, että jos se jää kiiltähän, niin sitä pian ihmiset luulee, että mä oon tarkoituksella maalattu ruskeaksi. Tuo keskeltä vähän jäi. No, nyt sitä valuu. Tässä lähti ostaa enemmän tervaa. Tää on tuota ne... Tosiaankin kun tää on niin luirua, että saisi vähän sitä väriä enemmän. Olisi tuhimmat seokset. No, puu nyt on tuon näköinen ja on se nekin paremman näköinen mun mielestä kuin tuommoinen. Tulisiko sieltä sen verran mustaa väriä, kun vähän inkkaalta. Vähän tyhjä verta maalia vielä on. Jaa, no ku talven hämärässä ajaa, niin säkkiä näyttää, kun se pikkusen kiiltää vähän tummaa sävyneen, kun se olisi musta. Oi voi. No, siinä nyt on kunnon todellinen testeri, kun se saa tiesuolaa ja tuota niin, siellä lumi hinkaa ja kivet lentää ja näin, niin näkee vähän, että miten pysyy vai lähteekö se ensimmäisessä pesuussa pois vai miten. No, tämmöstä tällä kertaa. Muistakaahan vaihtaa talavirenkaa tälle hyvin saa.